Mariska, onnittelut valinnasta Iskelmä Finlandia ehdokkaaksi. Kiitos todella paljon. Yksinkertainen kysymys, miltä tämä tuntuu? Ihmeelliseltä. Sulla ei ole kauhean pitkä julkinen ura, mutta ehkä sitäkin huikeampi. Olet tehnyt hirvittävän hienoja jälkiä suomalaiseen iskelmä- ja popmusiikkiin. Minkälaisen merkityksen annat Iskelmä Finlandia ehdokkuudelle? No onhan se ihan järkyttävän hieno niin kuin palkinto ja iso kunnia olla ehdokkaana. Kyllä mä oon vähän hämmästynyt ihan oikeasti, vähän puulla päähän lyöty olla. Mä oon saanut kyllä tosin sulattaa tätä juttua jo vähän aikaa, että tää ei nyt tullut tänään tää tieto, että olen ehdokkaana. Mutta onhan tää ihan huippuhomma. Sä et kaikilla tekemisellä edusta ihan perinteistä iskelmää. Onko ihan terveellistäkin, että tämmöistä iskelmäsanan tai iskelmäpalkinnon käsitettä hiukan laajennetaan esimerkiksi tuonne popmusiikin suuntaan? En mä tiedä, onko se terveellistä. Mutta se laajentuu. Siis mä huomaan, että semmoinen ajan ilmiö, ajankuva näkyy, että kaikille kaikkea ja niin kuin halutaan tarjota monipuolisesti ja ottaa niin kuin suuri yleisö haltuun, niin silloin tehdään kompromisseja ja lähdetään laajentamaan popin puoleen. Onko se hyväksi iskelmälle, niin en mä välttämättä ihan ole sitä itse. Mariska, kun sanotaan paikkakunnan Nokia-nimi, mitkä on ensimmäiset mielikuvat, mitkä tulee sinulle mieleen? Los Bootsit. Okei, voitko vielä toivottaa oman Nokian netti-TV:n katsojat tervetulleeksi Tapsan tahdeille? Todella paljon tervetuloa Tapsan tahdeille kaikki rakkaat ihmiset, sinne vaan haisulet.